tappara hyökkää Ilmeri 2. Tänään oli sarjan tiukin peli, mutta kuitenkin 3-2 voitto. Millainen tämä päivän peli oli? Tänään oli tosiaan tiukin näistä kolmesta pelistä, mitä on ollut. Että kaveri tuli aggressiivisesti päälle ja pelasi tiivistä keskialuetta. Oli tänään tosi hyvä kamppailupeli, mutta onneksi saatiin pidettyä 3-2 ja tuossa viimeisessä erässä ja sitä kautta saatiin sitten kolmas kiinnitys tuohon pelierän paikkaan. Millainen tämän päivän Tapparan peli oli suhteessa näihin kahteen aikaisempaan peliin? No, tänään ei ollut niin hyvällä jalalla kuin ollaan oltu aiemmissa peleissä. Varmaan osittain johtuu kaverin hyvyydestä ja kaveri on keksinyt ehkä vähän lääkkeitä siihen, miten ollaan pelattu. Ja totta kai pitää omaa pelaamista pystyä kehittämään, mutta kyllä tänään oli ehkä heikoin peli näistä, mutta ei missään nimessä huono. Mitä tällä hetkellä on niin kuin Tapparan pelissä isoimpia osa-alueita, mitä pitää pystyä parantamaan tulevaa varten? No varmaan semmoinen nopea ylöspäin pelaaminen ja no puolustuspää on oikeastaan toiminutkin aika hyvin, mutta semmoinen maalintekopeli on aina keväällä tärkeää. Mitä hyvää tämän hetken joukkueen pelissä on? No, vaikka sanoinkin tuon maalintekopelin tuohon, niin kuitenkin ollaan sitten ihan hyvällä prosentilla pystytty niitä tekemään, mutta ainahan sitä voi parantaa ja sitten semmoinen tiivis pelaaminen ja tiivis keskialueen pelaaminen ja oman pään pelaaminen, niin ne on jo niitä kun kehittää, niin varmaan ihan hyvä tulee. Onko tämä HIFK-sarja ollut just niin helppo, mitä se nyt näyttää, että suora 3-0 johto tällä hetkellä sarjassa? Vai onko ne vaan lukemia, että onko pelit kuitenkin ollut paljon tasaisempia? No ne on vielä ihan vaan lukemia, että totta kai kaveri pelaa ihan hyvää jääkiekkoa, eikä missään nimessä huono jengi. Että kyllä siellä joka ilta saa täyden latingin laittaa likoa, että 3 pistettä irtoa tai ei missään oikeastaan pistettä jäätä, mutta voittaa se ainoastaan mikä merkkaa, niin ei missään nimessä ollut helppoja pelejä. Pelaat itse neloskentässä pääsääntöisesti Peltola ja Makkosen kanssa. Millainen teidän kentän rooli on näissä pudotuspeleissä? Totta kai tuolla pyritään tuomaan paljon energiaa kentälle ja luomaan hyvän liikkeen kautta semmoista vastustajan pakeille painetta, että kaverin pakit joutuu pyöriin omissa paljon ja pumppaavaa liikettä tekemään siellä. Pitkässä juoksussa alkaa sitten kaveri väsymään ja semmoista, eihän ne maalit sinne tänne räppäneen sekään huonoa. Miten mielestäsi kentän peli on sujunut? No itse asiassa ollaan pelattu omasta mielestä ihan hyvin tässä näin, että nämä playoffit alkoivat, että eteenpäin on ainakin kehittynyt runkosarjasta. Miten mennään tästä sitten kohti maanantain ensimmäistä katkaisupeliä? No tästä nyt otetaan hyvät palauttelut ja huomenna palautellaan vähän lisää, käydään kevyesti hikoilemaan ja hyvät tankkaukset, paljon nestettä kroppaa ja hyvää ravintoa, niin siitä se lähtee. Ja vielä loppuun tärkeimmät asiat maanantaille, miten saadaan sarja poikki? Hyvä maalivahti pelaaminen ja erikoistilanne pelaaminen varmaan tulee olemaan vieraskaakolossa erittäin tärkeää ja se, että avausmaalin merkitys on varmaan iso ja semmoinen hyvä tiimihenki, kun saadaan päälle taas kerran, niin eiköhän se voittu sen tule. Kiitos. Kiitos.